Hyvää huomenta ja tervetuloa mun ensimmäisen Maydayn pariin. Mä rupeen tässä just pikkuhiljaa laittautuu valmiiksi. Mulla on tänään toi Fit Fashionin koulutus ja tää vaatii vähän niinku jotain. Mutta ensin vähän laittaudutaan ja sitten mä syön aamupalan ja tossa reilun tunnin päästä pitää lähteä bussiin. Se 10 minuuttia, kun mä laitan itse, niin mulla ei riitä hermo semmoseen näpertelyyn ollenkaan. Mulla on aina se perussetti, mitä mä laitan. That's it. Pitäis varmaan opetella vähän parempi ja olisi ne helppo opetella ihan vain YouTube-videoita katsomalla. Mutta ei ole aikaa. Valitettavasti. Nyt pitäis vielä tälle reukalle tehdä jotakin. Sinne kävelee. Itse täällä on tosi kaunis sää. Ei tarvinnut paljon päälle sen laittaa, mutta minä kun olen tämmönen vilukissa, niin piti kuitenkin tommonen blazeri heittää päälle. Kulosaaressa siellä on tuulee niin kovasti, kun se on ihan siinä meren rannalla, niin eipähän tuu ainakaan sitten kylmä. Ihan kiva lähteä, nyt saadaan vähän taas noihin blogijuttuihin uusia neuvoja, kaikkia noita hakukoneoptimointia ja muuta, niin ne on aina kyllä paikallaan. Mulla on itsellänikin toi blokkausmotivaatio ollut nyt vähän pikkusen huonompi kuin normaalisti, niin ehkä se taas sieltä sitten. Vihdoin viimein kotona. Kello on niinku 4:30. Mä lähdin 10:00. Kello on 4:30. 6.5 tuntia meni tolle reissuun. Ja siis... sanon minä. Oli siis tosi paljon hyödyllistä tietoa kyllä. Mutta tuli kyllä niin paljon kaikkea informaatiota, että se on hetken ehkä aika sekaisin. Näin blogijuttuihinkin vaan aika paljon saa kulutettua aikaa. Kaikkeen tämmöseen nippeli-nappeli-juttuihin, että... Siksi tää tubaaminen on vähän helpompaa. Ei oo muut kuin kuvat vaan. Mutta nyt on taas vähän tuliaisia kotiin. Siellä on vaikka mulla mitä. Katsotaan kohta sit mitä karkkia ainakin oli ja kaikki kosmetiikkaa sun muuta. Nyt mä menen vähäksi aikaa tuonne sisälle varmaan siivoilemaan ainakin keittiön kun pommin jäljiltä. Ja sit saunaa. Mihin sä meet? Mä menen sinne putkemaan. Okei, tuu kohta. Mulla on sulle yllätyksiä.
Mulla on sulle yllätyksiä, niin tuu kohta. Tänne matkaa. Sori. Mitä siellä on? Sipsi! Sulle vai? Aha. Sit siellä oli tämmönen raakakakkujutska. Sitten siellä on kookosöljyä. Oho! Mulle karamellipussi. Eikö mulle? No, siellä on kollageena. Tulikohan tämä joku suora vihjaus, että tarvitsisi tehdä jotain. Tämmöisiä tukkajuttuja. Aivojen suorituskyky ja muisti. Ja rasva. Yksi huutaa sille tuon maito. Lola. Miksi sinä olet siellä kassin alla? Miksi olet kassin alla? Onko se sun peitto? Onko? No. Nyt pitäisi ruveta jotakin syömään, mutta mulle kerrottiin just, että meillä ei katsota tänään Haluatko miljonääriksi, vaan meillä katsotaan jääkiekkoa. Mä en oikein tiedä, miten mä tähän asiaan suhtautuisin. Koska se Haluatko miljonääriksi on semmonen lauantai-illan kohokohta. Saa vaan istua vähän aikaa ja katsoa töllöä ja syödä ehkä jotain mukavaa. En tiedä. Kai mä virittelen itselleni vaan tablettiin sitten jonkun ohjelman ja katon jotakin. En tiedä. Mä ajattelin syödä nyt ihan vaan eilistä jauhelihaispakettia ja siinä vähän vihanneksia ja punajuurisalaattia. Mä ostin tätä eilen pitkästä aikaa. Se on ihan sika hyvää. Kiva, kun olisi jotain jälkkäriä, mutta ei nyt oikein oo. Näillä pärjätään. Mulla siis lauantai on aina semmonen päivä, että mä yritän mahdollisimman vähän hankkia mitä ohjelmaa lauantaille. Tälle päivälle nyt oli, päivällä oli toi Fit Fashionin koulutus ja nyt mulla olisi itse asiassa pitäisi kohta puoli olla ja mun työkaverin luona siellä on semmoista illan istujaiset, mutta ne mä kyllä nyt skippaan tänään ihan sen takia, koska mä haluan olla kotona. Kotona on mukava olla. Mä aina yritän sillä lauantaille, ettei ole mitään treenejä eikä mitään, että ihan vaan saisi olla, koska viikolla on sitä tekemistä siitäkin edestä. Joku päivä pitää olla semmoinen, että saa vaan chillaa. Mutta kai mä rupean tästä syömään ja ehkä editoisin yhtä videota. Tämä suulakepaketti vai 349 euroa. Tilaa nyt fit.dyson.com. Kello on kohta varti yli 9 ja mä tuossa tein yhden videon valmiiksi just. Siinä meni aika paljon aikaa. Ja sitten mä tein vähän muitakin sieltä YouTubeen tommosia asetusjuttuja sieltä yritin laitella. Ja aika kauan olin tuolla koneella. Mulla on niskat, ei niinku yhtään tykkää tosta kun voin tehdä metsää sinne. Mut joo. Mun piti venytelläkin tänään, mutta en mä tiedä jaksanko mä enää. Ehkä mä jotain kohtaan. Iltapalalle ajattelin ruveta ja laittaa kameran pois. Ja huomenna jatkuu sitten harjoitukset. Reenaamaan iltapäivällä. Pitäis siivota. Huomenna aamulla varmaan siivoon ja sit iltapäivällä reenaamaan. Sittenhän se on kohta taas maanantai. Mut hei, kiitos kun katsoit. Ja pistäkää peukkuu ylöspäin, jos haluatte tämmösiä lisää. Ja kommentoikaa ja sillä lailla. Kyllähän te tiedätte. Hyvää yötä.